Moikka kaikille ja tervetuloa Sisunautti-sarjan luonto- ja ympäristöteeman pariin tänään. Me käytetään tätä Sisunautti-kirjaa meidän tehtävissä ja tänään kappale on luonto ja ympäristö, joka löytyy sivulta 27 täältä. Mutta jos sinulla ei ole kirjaa, voit kyllä seurata sitä. Mä jaan näitä tehtäviä, mitä me tehdään tänään. Mä ajattelin niin, että ensin tänään lämmitellään vähän, eli tehdään muutama treeni niin, että muistat taas, miten puhua suomea. Ja sitten tänään treenataan mun kanssa reagointia sekä sitten kertomisen tehtäviä. Joten aloitetaanpas tästä. Nyt tulee vielä Hanna paikalle. Päästetään Hanna myöskin sisälle. Nyt meillä on kaksi Aleksandraa täällä, niin sanon teille joko Aleksandra tai sitten Aleksandra S. Joo. Yes, hyvä juttu. Nyt mä jaan näytön ja tänään kirjoitan myös, viimeksi kirjoitin paljon chattiin. Nyt kirjoitan paljon tähän, niin sinä näet samalla, kun puhut, näet, mitä minä kirjoitan myös. Okei, luonto ja ympäristö. Ja ajattelin, että lämmittelytehtävistä katsotaan tämä, koska me kuvaillaan tänään, mitä tarkoittaa kuvailla, eli millainen jokin asia on. Tässä on nyt monta tehtävää. Esimerkiksi kuvaile, mitä näet kotisi ikkunasta. Kun katsot ikkunasta ulos, mitä näet? Entä toimiston ikkunasta? Miltä näytti maisema lapsuuden kotisi lähellä? Ja vielä yksi kysymys, mikä maisema rauhoittaa sinut? Eli kun olet jossakin maisemassa, voi olla, että jollekin se on ranta, se voi olla metsä, se voi olla myös kaupunki. Mikä rauhoittaa sinut ja miksi? Tässä on monta kysymystä, mutta ei tarvitse ottaa kaikkia kysymyksiä. Ota vain yksi näistä ja kerro vähän. Nyt teitä on aika paljon, mutta katsotaan, jos kysytään vain yksi kysymys kerralla, niin mitä tulee. Kysyn ensin Aleksandralta, eli ei vielä Aleksandra S, vaan Aleksandra, voisitko sä aloittaa? Valitse jokin näistä. Ja hei, mä lähetän teille kysymykset vielä chattiin, niin voit katsoa ne sieltä, kun mä kirjoitan. Yes. Nyt pitäisi olla chatissa kysymykset myöskin. Hyvä. Aleksandra, ole hyvä. Joo. Tällä hetkellä onneksi mä asun metsän lähellä. Ja sitten joka päivä mä näen kaunitta maisemaa. Mä näen metso ja pieni pelto. Joka kesä monta
kukkia kasvoivat. Ja sitten mä näin vielä tie, jolla on ei ole monta, se riippuu aikaa ja päivän aikataulu. Ei ole monta autoja ja busseja ja vähän kauhan vielä yksi sairaala. Sitten mä olen varma, että mä olen kaupungissa. Mä en ole asu jossa metsässä. Joo, okei, eli sä asut sairaalan lähellä. Joo. Joo. Ja metsän myös. Ja metsä myös, eli hyvin tyypillinen suomalainen maisema, sanoisin. Joo. Mä olen itse asunut Taiwanissa ja silloin asuin sairaalan lähellä, mutta ei ollut metsää, mutta oli paloasema, poliisiasema ja sairaala. Ja paljon liikennettä myös. Tai tavallisesti posti tai K-marketti. Joo, kyllä, just näin. Hyvä, kiitoksia Aleksandra. Tämä oli siis maisema, jonka Aleksandra näkee, kun katsoo ikkunasta. Entä Aleksandra S., mitä sinä näet, kun katsot ikkunasta? Tai valitse jokin muu kysymys. Joo, valitsen muu kysymys, koska nyt maisema on vähän tylsä. Se Joo. on vain puut ja ei mitään kiinnostavaa. Okei. Mutta leikkialue, okei. Okay. Mä valitsen kysymys, miltä näytti maisema lapsuuden kotini Lahjalla. Ja se näytti niin, että oli paljon metsää oikealla puolella ja oli pieni polku. Ja tässä oli pieni lähikauppa ja myöskin rautatie. Mutta se oli ok, koska se oli teollisuusrautatie, eli ei ole tavallinen rautatie, eli ei ollut paljon ääntä. Okei. Joo, ei ollut paljon ääntä. Muistatko, Aleksandra, mikä on, voit käyttää myös tässä, mikä on kova ääni? Mikä on sana kovalle äänelle? Hyvä ykissä myös. Alkaa ämmällä. Muistatko? Meteli. Meteli, yes. Meteli tai melu. Mutta voit sanoa, että ei ollut paljon ääntä, mutta ei ollut myöskään, mä kirjoitan vielä sen, ei ollut meteliä, melua. Eli kova ääni on meteli tai melu suomeksi. Esimerkiksi nyt ennen tuntia mä vähän ajattelin, että kuuletteko te, koska mulla on kaikki lapset kotona ja myös kaksi lasten kaveria, jotka pelaavat mun tämän toimiston vieressä tuolla ja kuuluu vähän lasten ääntä, vähän meteliä tai melua myös. Jes, kiitoksia Aleksandra. Hanna Lee, haluatko jatkaa? Joku tuli vielä myös myöhemmin, niin mä lisään tänne uudelleen tuon tehtävän chattiin. Hanna Lee, haluaisitko sä puhua? Ehkä.
Ehkä ei, koska en kuule mitään. Entä Anna-Maria? Joo, haluan puhua. Okei, ole hyvä Anna-Maria. Minkä lämmittelykysymyksen sä valitset? No, mä valitsen tämän viimeisen kysymyksen. Mikä maisema rauhoittaa minut ja miksi? Siis se on luonto, ei kaupungin maisema, koska näen sitä joka päivä. Ja se aika riittää mulle. Mutta joo, tykkään kun maisemassa on vettä, järvi tai lampi tai joki. Meri, mutta ei aika usein voi nähdä tämän maiseman. Siis Suomessa aika usein voin päästä tällaisen maiseman äärellä, koska on paljon järveä. Joo, paljon järviä. Joo. Ja myöskin pidän maisemasta, jossa on vuoria. Ja se on tosi harvoin, todella harvoin Suomessa. Tai se puuttu Suomesta kokonaan. Mutta joo, kun on vuoret maisemassa tai mä näen vuoret, se tuntuu niin laajalta ja on paljon avaruutta, like space, en tiedä. Kyllä, Joo, voit tykkään sanoa, sitä. joo, tuntuu. Joo, tykkään sitä. Joo, tai sitten voit käyttää myös sellaista sanaa, joka on vähän sama kuin avaruus, mutta avara on Aha. adjektiivi sanasta avaruus. Hei, tässä oli tosi hyvää sanastoa. Mulla jäi vielä yksi kirjoittamatta. Mutta mä en muista tarkasti, mitä sanoit, mutta sanoit, että en pääse usein tämän maiseman äärelle. Mä Ei kirjoitan sen tänne tuntuu väliin. oikealta. Joo. Ei tuntuu oikealta. Se on oikein. Se on ihan oikein. Maiseman. Mä halusin kirjoittaa sen tänne, koska tuo on hyvä sana, tosi sanotaan idiomaattinen, eli kuulostaa tosi suomalaiselta, kun sanotaan esimerkiksi, että on jonkin asian äärellä, on pöydän ääressä, tai sitten myös totta kai voi olla, sä saatoit käyttää veden äärellä, tykkään olla veden äärellä. Kirjoitan sen tänne. Ja se on tosi, tosi hyvä sana ilmaista. Lisäksi haluan nostaa tuon hyvä tapa myös sanoa vähän eri tavalla. Eli ihan oikein, että Suomessa ei ole vuoria. Helppo sanoa, mutta sä käytit sanaa, että Suomesta puuttuu vuoret. Eli kun jotain ei ole, se puuttuu. Ja vielä pari tosi hyvää adjektiivia, laaja ja avara. Lisäksi tykkäsin siitä, kun sanoit järvi, lampi tai joki. Hyvä esimerkki siitä, että jos sinä haluat Yki4, niin silloin tällaista sanastoa, mitä enemmän voit käyttää tällaista sanastoa, kuvailla tarkasti, niin sitä parempi. Mutta voi sanoa myös yksinkertaisesti, Suomessa ei ole vuoria. Vähän hienommin, Suomesta puuttuu vuoret. Tosi, tosi hyvä. Kiitoksia, Anna-Maria. Kiitos.
Sitten kysyn vaikka Haisia. Haisia, haluaisitko puhua? Kiitos. Mihin kysymykseen sinä haluaisit vastata? Ehkä ensimmäinen. Mitä Joo. naiset ikkunasta? Ole hyvä. Joo, kiitos. Nietzsche, kuuletko melua? Koska mä asun opiskelija asunnossa ja toinen tämän katuvalla on pussipysäkki. Joo, koska täällä on paljon maahanmuuttajia opiskelijoita. Se tulee tosi melua. Se on huono asia tällä hetkellä. Mutta kun illalla ja aikaisemmin aamupala, täällä oli tosi hiljainen ja rauhallinen. Ja minusta muistan, kun mä tulin Suomeen viime vuonna, ensimmäinen päivä, mä menin metsään, koska lähellä on paljon pensoja. Pensaita. Minä voi keräsi paljon marjoja. Ja jos ei sataa, tuli tosi kaunis sää ja aurinko paistaa. Joo, se on, minusta se on tosi hieno paikka, koska lähikauppa, sen nimi Sale, vaan jos minä kävelen, se kestää vain 5 minuuttia käveli. Se oli tosi jo lähellä. Ja kirjasto myös on tosi lähellä. Ja kiitos. Kiitos. Tosi hyvä, kun aloitit melusta ja kuvailit sitä. Nyt mä kuulen myös melua. Toivottavasti te ette kuule. Täällä pojat juoksee. Ja yksi tapa. Nyt hyvä, kun kuvailette eri tavalla, koska myös kun ajattelet kertomisen tehtävää ja kuvailet asioita, niin millä tavoilla sinä voit kuvailla, niin juuri kaikki aistit, eli mitä sinä näet, mitä sinä kuulet, mitä sinä haistat, ehkä mitä sinä maistat, tai miltä se tuntuu, mitä sä tunnet. Näitä käytetään myös kohta vielä myöhemmin. Yes, mutta hyvin tyypilliseltä suomalaiselta maisemalta, kaupunkimaisemalta kuulostaa myös Haisia, missä sinä asut. Tosi hyvä, kiitoksia. Kiitos. Entä Fosia, haluaisitko sinä puhua? Kyllä. Ole hyvä. Joo. Minä kuvailin, on mitä näet kotoisin ikkunasta. Mä näin minun ikkunasta, kotin ikkunasta on puisto. Puutarha puisto. Ja myös on siellä ennen paljon Kuva. rohuja. Ja myös on lähellä on koulu ja kirjasto. Ja myös on lähellä on jalkapallokenttä. Ja mä luulen, että minun koti on kerrostalossa ja ympäristö on luonto, metsässä. Ja saa on tosi kaunis ja mä tykkään kävellä siellä. Ja mä lähellä myös on järvi. Ja mä menen mihin kanssa ja perheen kanssa järville. Ja
Kavimasa Kalamasa. Ja siellä on myös on rauhallinen paikka ja tuntuu hyvältä siellä. Ja paljon veden ääni ja en kesällä ja myös on lintuääni. Lintuja, joo. Veden Joo. ääniä. Ja mä kirjoitan näin, että lintujen, koska kirjoitin mitä kuulet, niin kuulet veden ääniä ja Lintujen lintujen laulua. laulua, Joo, laulua. Se joo. tuntuu hyvältä. Kuulostaa myös taas tosi suomalainen kaupunkimaisema, missä on kirjasto, koulu lähellä, mutta samalla jalkapallokenttä, metsä, järvi. Joo, Joo, kyllä. lähellä, koska mä asun en Kortopojassa Joo. ja minun kerrostalossa ympäristö on tämä kaikki paikka. Ja myös on täällä hetkille en rentuka, siellä on kuntosali myös Okei. lähellä, joo, Joo. ja opiskelupaikka myös lähellä, rauhassa. Okei. No niin. Hyvä, hyvä. Kuulostaa hyvältä. Palvelut lähellä. Joo. Palvelut lähellä. Ja myös varmasti julkinen liikenne toimii. Ja kesäkuussa mä menin keräämässä marjoja Okei. metsässä. Joo. Hyvä, hyvä. Kiitoksia, Fosia. Entä Kiitos. Igor? Valitse sinä yksi kysymys. No joo, valitsen, mitä näet kotisiikunasta. No, koska nyt minä asun ihan rauhallisessa ja tyyni paikalla minun ikkunasta minä näen sisäpiha, jossa on pieni lasten leikkipuisto, jonka lähellä kasvaa muutama puuta, koivuttaa ja mäntyä. Myös kotini ihan lähellä on ihan kaunis ja pieni järvi, jonka on rannalla on pieni uimaranta. Ja myös talvella siellä on pieni jääkiekon kaukalo ja talvella minä näen, kuin ihmiset harrastavat avantouintia myös. Lisäksi sisäpihalla on ihan iso nurmikko ja pieni kallio. Joo. Yes. Ihan minusta minun ikkunasta on ihan maisemallinen näköala. Kyllä, maisemallinen näköala. Mä kirjoitan tänne avautuu. Avautuu totta kai, niin. Aika hyvä näköala. Joo, voi olla maisemallinen, myös hyvä sana. Tässä oli myös hyviä sanoja. Taas sama juttu, jos haluat kertoa vähän enemmän, tarkemmin. Puu riittää, totta kai. Mutta Aha. jos haluat olla tarkempi, koivu ja mänty, niin kuin sanoit. Niin. Ja kallio, hyvä Paljon. sana myös. Kallio, siis iso, No. iso kivi, miten kuvailet luontoa, että on kallio. Mua vähän naurattaa, kun kaikki kerrotte, missä te asutte ja kaikki asuu järven lähellä. Niin. Mutta ehkä se on näin, ehkä se on näin Suomessa, että kaikki asuvat järven lähelle.
Niin Hyvä. on. Kiitoksia, Igor. Entä Kiitos. Maria? Joo, minä yritän. Miltä nautii maisema lapsuuden kotisi lähellä? Lapsena minä asuin pohjoisessa Murmanskin vieressä, pienissä kaupungissa. Ja tässä oli paljon vuoria ja metsä, mutta metsä on nimetty tundra. Puut olivat pieni ja matala. Ja myös maisemassa oli paljon sieniä ja marjoja. Minä asuin kaupungissa Barentsin meren rannalla ja talvella minä usein näin Kyllä, revontulia. revontulia, joo, kiitos. Joo, se on kaikki. Joo, tosi hyvää sanastoa myös tässä. Ja hienosti kuvailit. Hyvä sana myös tuo, että puut, kuvailit tundraa, metsää kutsuttiin tundraksi. Käytit sanaa nimetä, se on ihan ok myös, oli ihan oikein. Kirjoitin vaan eri tavalla, metsää kutsuttiin tundraksi. Puut olivat pieniä ja matalia. Ja hienoa, että näit usein revontulia. Mun täytyy myöntää, että minä näin revontulia ensimmäisen kerran vasta aikuisena pari vuotta sitten ensimmäisen kerran. En ole nähnyt revontulia usein, mutta muutama vuosi sitten näin ensimmäisen kerran revontulet ja onhan ne upeita. Nythän niitä on myös Etelä-Suomessa, ei vain Lapissa. Jes, hyvä. Kiitoksia, Maria. Sitten kysyn vielä, Muiva, haluaisitko puhua? Ja moi. Moi, ole hyvä. Joo, minä näin tiellä ja kusin kotini ikkunasta. Ja mulla ei ole toimistuni vielä, mutta näin luotu ruoka ikkunasta. Ja minä asun Nigeriasta. Ja minun kotin siellä on tosi lailla, koska molemmat ovat lailla metsässä. Ja jos olen stressiä, luonto on tosi auta, koska rauhoittaa minua. Jos olen stressiä, ja mennään rannalle tai järvi merellä ja istu siellä kuuntele luontoa ja lintuja. Ja myös tavesin tunka leikin lapsen lumella. Ja Suomessa on tosi iljainen ja rauhallinen maa. Hei, sanoit, että sinun lapsuuden kodin lähellä oli myös metsä. Millä tavalla metsä on erilainen Suomessa ja Nigeriassa? On tosi lailla, en muista nimi. Joo, mutta puut ovat erilaisia. Joo, puu. Mutta Nigeriassa ei ole kuusi. Joo, ei ole kuusia, ei ole havupuita. Joo. Ei ole havupuita, mä kirjoitan tänne esimerkiksi mänty ja kuusi, kataja,
Nämä kaikki on havupuita, mutta on lehtipuita, joissa on lehdet. Joo. Joo, sain sen. Okei. Eli metsä on vähän erilainen. Hyvä, kiitoksia paljon Muiba. Ja sitten vielä Vando, haluaisitko sä kuvailla, mitä näet ikkunasta? Joo, on paljon yrittää. Ole hyvä. No, kuvailen, mitä näet kotisi ikkunasta. Minä asun rauhallisesta paikalla ikkunasta. Voi nähdä. Voi nähdä upeita, mukavista maisemaa. Ja siellä on lasten puisto. Voi olen nähnyt lapsen leikki. Ja voi olen kuullut lapsen ääne. Ja mun koti on näin on pieni joki. Siellä paljon ankaa ja lintuja. Iinalla olimme mennä siellä laittaa ankaa ruokaa. Ja lasteni tosi tykkää. Ja siellä on tosi hyvä ilma. Tarkoitatko puhdas ilma? Puhdas ilma. Niin kun sanot, että hyvä ilma, niin tarkoitatko hyvä ilma niin, että aurinko paistaa, vai puhdas ilma niin, että on hyvä hengittää? Joo. Joo. Joo, kiitos. Kiitoksia, Vando. Tosi hyvä. Hei, unohdin sanoa aikaisemmin. Täällä oli muistaakseni Igor käytti tällaista sanaa kuin tyyni. Asun tyynellä paikalla. Myös hyvä sana sopii, jos puhut maisemasta, jos puhut järvestä tai merestä, kun meressä esimerkiksi on aaltoja. Jos ei ole aaltoja, se on tyyni. Jos ei tuule, on tyyni sää. Ja paikka voi olla tyyni, rauhallinen. Ja myös ihminen voi olla tyyni. Jos ihminen on hyvin rauhallinen ihminen, niin hän voi olla myös tyyni. Miten muistat tämän sanan, niin jos muistat, kun menet nukkumaan ja mihin laitat pään, niin laitat pään tyynyyn. Ja kun laitat pään tyynyyn, sinulla on hyvin tyyni olo ennen kuin alat nukkua. Hei, tosi hyvä. Hienosti kuvailitte kaikkia näitä asioita. Ja nyt mä vähän mietin, koska meillä oli paljon opiskelijoita tänään, niin ehkä me jatketaan tästä kuvailusta, kertomisesta vielä, koska teitte niin hyvää työtä. Mennään vähän syvemmälle tähän aiheeseen. Mä kirjoitan muutaman asian ennen kuin katsotaan seuraavat tehtävät.
Ja mä sanoin, että kun sinä kerrot asioista, kun kuvailet asioita, niin silloin on hyvä tietysti muistaa erilaisia adjektiiveja, kertoa tarkasti. Esimerkiksi jos haluat sanoa vain kuppi, voit sanoa kuppi, lasi, millainen kuppi, posliinimuki, kerrot, miltä se näyttää, miltä se tuntuu, mikä se on. Kerrot tarkasti puu, mänty, kuusi, kataja, lehtipuu, havupuu. Kaikki nämä auttavat sinua eteenpäin suomen kielessä, kun mietit, että yrität kuvailla tarkasti. Erilaisia adjektiiveja, ei vain hyvä, huono tai vielä hyvä, ei hyvä, vaan erilaisia adjektiiveja. Upea, mahtava, viehättävä, lumoava, adjektiiveja on paljon. Suomen kielessä on myös paljon sanoja, jotka sanotaan, että ne ovat onomatopoeettisia, eli ne kuvailevat esimerkiksi ääntä. Sanotaan, että tuuli humisee puissa. Tuuli humisee puissa. Sinä kuulet humisee puissa. Tai vesi liplattaa, liplattaa. Tällaisia sanoja on paljon, jos haluat mennä vielä vähän eteenpäin sun suomen kielessä. Mutta nyt siis kaikille, vaikka sinun tavoite ei ole Y4 tai Y5, sinun ei tarvitse muistaa, että vesi liplattaa. Mutta hyvä vinkki on kaikki aistit. Aistit. Kun kuvailet, kuvailet, miltä ja miltä tai mille. Kaksi vaihtoehtoa. Tämä on rektio, eli minä sanon magneettisana aina kun kuvailet, miltä, mille. Miltä, mille se näyttää? Näyttää hienolta. Näyttää kauniilta. Näyttää, hän näyttää iloiselta esimerkiksi. Miltä, mille se näyttää? Miltä, mille se kuulostaa? Kuulostaa. Miltä, mille se tuntuu? Miltä, mille se tuntuu? Se tuntuu pehmeältä. Se tuntuu kovalta. Se tuntuu karhealta. Se tuntuu ikävältä. Se tuntuu pahalta. Miltä, mille se tuntuu? Miltä, mille se tuoksuu, eli hyvä haju, parfyymi tuoksuu. Okei, parfyymi voi myös haista, mutta parfyymi tuoksuu, kukka tuoksuu, puhdas ilma tuoksuu, tai jos se on paha haju, silloin haisee. Miltä se haisee? Mikä puuttuu? Näyttää, kuulostaa, tuntuu, maistuu. Miltä, mille se maistuu? Maistuu herkulliselta. Maistuu suolaiselta. Maistuu makealta. Ja yksi teema, joka oli tässä ihan lopussa, kysyin tämä ilma tai
sää, kun asuin Pekingissä 10 vuotta sitten. Siellä oli joskus tosi saastunut ilma. Ja silloin minä opin käyttämään kahta sanaa ilma ja sää. Ne olivat kaksi eri asiaa. Suomessa ilma ja sää on yleensä sama, koska ei ole paljon ilmansaasteita. Keväällä voi olla vähän hiekkaa ilmassa, jos asut kaupungissa, mutta saasteita ei muuten ole. Niin tämä voi myös maistua suussa. Se haisee, jos ilma on saastunut, mutta se myös maistuu suussa niin kuin metallilta. Okei, eli vinkit siihen, miten kuvailet, miten kerrot. Ja täällä on 3 tehtävää. Ihan ehkä kaikkia emme ehdi käydä läpi, mutta valitse yksi, josta sinä haluaisit puhua. Luonnossa liikkuminen. Miten liikut? Moni teistä kertoi jo, että käyt sienestämässä, käyt poimimassa marjoja ehkä, tai jääkiekkokaukalossa tai uimassa. Miten sinä liikut luonnossa? Toinen on Suomen sää. Suomessa puhutaan usein säästä. Se on suomalainen small talk, eli puhutaan paljon siitä, millainen sää on, millainen sää on tulossa. Mitä siitä puhutaan ja miksi? Oletko ajatellut? Ja millainen Suomen sää sun mielestä on tai vuoden ajat? Ja viimeinen on vielä matkailu Suomessa. Millaisissa paikoissa tykkäät matkustaa? Mitä kannattaa tehdä ja nähdä? Mitä kaupunkeja tai luontokohteita suosittelet? Ja kenelle? Eli valitse yksi tehtävä näistä ja päästän teidät kohta taas puhumaan. Lähetän tehtävät chattiin, niin sinun ei tarvitse muistaa, jos haluat kirjoittaa ja miettiä. Kuka haluaisi aloittaa? Kuka on valmis heti kertomaan, vaikka ei ole vielä miettinyt, mitä puhuu? Vai nukahditko sinä, kun minä puhuin? Mä voin yrittää kertoa. Ole hyvä, Aleksandra. Kiitos, että olet rohkea. Joo, kiitoksia Suomen säästä, koska tämä on tavallinen teema ykitestissä. Aha, okei. Okay. Ja sitten haluan opiskella enemmän. Ja ensiksi haluan sanoa, että Suomen sää on, on käynnis ja hienoa esimerkki, jos joku haluaa keskustella säästä, koska Suomessa on tavallisesti on kaikki 4 vuoden aika, eiks niin? Ja kun mä olen muuttanut Suomeen, mä näin, että talve on kauneempi aika kuin muita paikassa, koska Suomessa on paljon havupuita ja sitten ei ole vain valkoisia lumia, mutta lisäksi vihreä vääriä
Minulle se on tärkeä juttu, koska tavallisesti helmikuussa sä olet vähän väsynyt lumista ja haluan nähdä muita vääriä. Jos sulla ei ole mahdollisuutta tulla Tenerifelle, sitten tarvitsee tottua siihen ja opiskella näyttää sun elämää talvella myös. Toisaalta kevään ja syksyn aikana on myös nauti, jos se voi käyttää adjektiivi. Nautinnollista, kyllä. Koska saa minusta on lämmin vielä ja en ole siustunut, että sitoutunut, ja että Suomessa on tosi lyhyt kesä ja lämmin. Tietysti se riippuu paikasta, mutta esimerkiksi Helsingissä on hyvä vaihtoehto, jotta sä voit näyttää kaikki vuoden aika. Ymmärsinkö oikein? Sä käytit sanaa sitoutunut, mutta nyt mä tipuin kärryiltä niin sanotusti, että tarkoititko, että et ole tottunut siihen, että sää vaihtuu nopeasti tai vuoden aika vaihtuu joo, nopeasti? Joo, tottunut. Tottunut, joo. Kyllä. Ja mitä sanoit vielä Helsingistä, että myös Helsingissä? Mä luulen, että Helsingissä on loistava aika kevana ja syksynä myös. Ja puhutaan, että jos mä keskustelen tästä, hyvä ja lämmin saa on tosi lyhyt aika, mutta minusta ei ole, koska puoli vuotta meillä on mahtava sää. Ei ole tosi lämmin, ei ole tosi kylmä ja sitten meillä on aika. Kyllä. Vai eli sitä? on niin kuin sopiva. Sopiva keli. Minulle joo. Joo, kyllä, kyllä. Nyt itse asiassa mä kuulin, että en ole katsonut ennustetta Helsingissä, mutta kuulin, että loppuviikko pitäisi olla aika lämmin. Tällä viikolla. Melkein helle vielä. Kyllä, lämmin aika on tosi lyhyt. Hei, tosi hyvä. Mä halusin nostaa täältä muutamia tosi hyviä fraaseja. Esimerkiksi, tää oli ihana, mitä sä kerroit väreistä, että ei ole vain valkoista lunta, vaan näkee myös vihreää väriä. Täällä käytin, mä en muista tarkasti, mitä sanaa käytit, mutta mä vaihdoin sen sanaan kyllästynyt. Eli kun olet niin kun, nyt riittää jo, lunta tulee. Helmikuussa ihmiset ovat jo, nyt riittää. Niin kyllästyä on hyvä sana. Olen kyllästynyt siihen, että aina on lunta ja koko ajan tulee vaan lisää lunta. Ja tämä myös on tosi hyvä sana, mitä käytit, tottua siihen, tottua mihin, tottua erilaiseen säähän, tottua sateeseen, tottua myös pimeään, nyt tulee syksy. Ja kohta, vaikka on paljon värejä nyt, niin kohta on myös pimeä. Ja sitten hei, vielä yksi, oppia nauttimaan, tämä oli myös hyvä. Oppia nauttimaan elämästä myös talvella. Tosi hyvä. Kiitoksia paljon, Aleksandra. Kiitos. Hyviä esimerkkejä. Hei,
Kuka haluaisi kertoa seuraavaksi? Vielä meillä on hetki aikaa. Okei, no mä voin vastata ihan nopeasti. Ole hyvä. Okei, haluan kertoa matkailusta Suomessa. Okei, minä tykkään matkustaa luonnossa tai kaupungissa. Minä tykkään ulkoilla. Mutta minulla ei ole oma autoa. Siksi matkustan junalla tai kävellen. Viime kerralla minä matkustin Helsinkiin ja olen käynyt Korkeasaaren Elein tarhan. Se oli ihana. Suosittelen käydä Helsingissä, koska tässä kaupungissa on paljon kiinnostavia nähtävyyksiä. Esimerkiksi paljon kirkkoja, museoita ja patsaita. Voit kävellä kaupungissa ja nähdä paljon kiinnostavia kohdat. Okei. Ehkä se on kaikki. Hyvä. Nähdä kiinnostavia kohteita. Tosi hyvä. Kirjoitin muutaman täällä, koska sanoit, että tykkään matkustaa luonnossa tai kaupungissa ihan oikein. Kirjoitin vielä, miten voi myös sanoa, jos sinulla on kaksi sanaa, niin tosi hyvä sekä että. Tykkään matkustaa sekä luonnossa että kaupungissa. Tykkään asua sekä maalla että kaupungissa. Tykkään juoda sekä kahvia että teetä, jos tykkäät molemmista. Ja täällä oli hyvää sanastoa nähtävyyksiä. Totta kai oikeat muodot, kirkkoja, museoita, patsaita ja kiinnostavia kohteita myös, mitä voit nähdä Helsingissä. Tosi hyvä. Kiitoksia, Aleksandra. Helsinki on kiva kaupunki. Olen samaa mieltä, vaikka en ole koskaan asunut Helsingissä, mutta tykkään käydä Helsingissä kyllä juuri katsomassa Oodi-kirjastoa tai monta muuta hienoa juttua ja voi kävellä, nähdä paljon asioita, jos on hyvä sää, tietysti. Okei, kuka haluaisi kertoa vielä seuraavaksi? Meillä on vielä hetki aikaa. Ja moi. Ole hyvä. Minä luulen, että Suomen puhutaan usein sasta, koska jos nämä puhuja tiedän ska, ja voi auttaa suunnitella jotain. Ja esimerkiksi minä joka päivä minä katson, millainen saa huomenna, koska suunnitellu minun lapset ja minä vaatteet. Ja jos on huomenna on aurinko ja minä ottaa mitä on umbrella suomeksi? Sateen varjo. Sateen varjo mukaan. Se auttaa. Ja minun mielestä on kesässä. Koska kesä ei tarvitse pukia taki, ja jos sinä haluat mennä ulos, ja ei tarvitse lunto ei ole ukona, ja paljon ihmiset on siis on ukona, ja jo voi pelata paljon aikaa ukona.
siksi minä ja se on tosi lämmin ja minä tykkään, koska kotimaassa on usein lämmin, siksi minä tykkään kesäisin. Kesällä. Joo. Ja kesällä on minun paras vuoden aika. Joo, sun lempivuoden aika. Joo. Joo. Tosi hyvä, kiitoksia. Joo, ihan totta, hyvä huomio, että varmasti ihmiset juuri siksi, niin kuin Aleksandra sanoi tuolla aikaisemmin siitä, että sää vaihtuu nopeasti, vuoden ajat vaihtuvat nopeasti, niin ehkä myös siksi juuri ihmiset puhuvat säästä. Ja niin kuin Mubaih sanoi, niin se auttaa sinua suunnittelemaan ja valmistautumaan, että millainen sää on. Minä myönnän, että mä olen aika huono valmistautumaan ja suunnittelemaan siihen, millainen sää on. Minulla ei koskaan ole sateenvarjoa mukana. Sitten jos sataa vettä, täytyy vain juosta lujempaa. Mutta hyviä huomioita, että voi suunnitella, miten liikkuu, millä menee, mitä vaatteita on lapsilla, tarvitaanko sateenvarjoa. Ja sitten tämä on ihan totta Suomessa kyllä, että kesällä ihmiset ovat paljon enemmän ulkona. Mä kirjoitin kahdella tavalla, koska tämä on tosi tavallista, kun kerrot mielipiteen myös. Ja mä sanoisin niin, että kun aloitat mielipiteessä, niin muista, että lauseen alussa, tämä on nyrkkisääntö, lauseen alussa, kun sanot ihmiset, niin sano monet ihmiset. Ja lauseen lopussa sano paljon ihmisiä. Niin silloin ei mene niin helposti väärin. Mubaih sanoi ihan oikein, monet ihmiset ovat ulkona. Mä kirjoitin vain toisen vaihtoehdon myös, ulkonaan paljon ihmisiä. Ja sitten käytin sanaa, tämä on hyvä tapa ilmaista myös viettää aikaa. Viettää vapaa-aikaa, viettää aikaa ulkona. Viettää aikaa luonnossa, viettää aikaa ystävien kanssa, perheen kanssa, tai viettää aikaa somessa, mistä me puhuimme viime viikolla. Ja jälleen myös tottunut mihin. Olen tottunut mihin. Tosi hyvää sanastoa paljon kerrottiin tänään juttuja. Nyt meidän kello alkaa olla tasan, joten sanon kaikille kiitos. Perjantaina Maria jatkaa vielä tästä teemasta luonto ja ympäristö. Ja me nähdään ensi viikolla samaan aikaan uuden teeman kanssa. Kiitoksia kaikille, jotka tulitte. Kiitos. Ja nyt mennään ulos. Ainakin kiitos. Täällä on ihana sää. Mennään viettämään aikaa. Kyllä. Moi moi. Moi moi. Moi moi. Moi moi. Kiitos.